Morjesta. On tullut niin paljon kysymyksiä sytytysennakosäädöstä ja ylipäätään tarkistuksesta, niin mä ajattelin tehdä oikein oman videon tästä. Mulla on tämmönen Triskon ajoituslamppu. Ja tämä siis toimii 2 tahtinkin kanssa. Kun vaikka vertaa näihin Motonetin tai Biltman vastaaviin, niin nehän ei toimi. Mutta tämä Trisko, tämä toimii hyvinkin. Tää tarvitsee vain 12 volttia toimijakseen, eli tarvitsee jonkun akku. Mullakaan tässä ei akkua on. Niin otin tosta autoakun sitten käyttöön. Mutta joo, ihan. Niin tämä on tosiaan puuiloista ostettu. Puuiloista näitä saa. Trisko, se on hyvä. En tiedä saako muualta. Mutta nyt ihan ensimmäisenä meidän pitää tarkistaa yläkuolokohta. Tai meidän pitää saada merkattua se tänne. Eli mä nyt tein niin, että mä täältä pick-upista mä valittiin tuon. Tässä on tommonen viiva näkyy, niin mä valittiin sen toiseksi pisteeksi. Ja sitten mä laitoin tähän vauhtipyörää asteet. Mutta ennen kuin mä nää pystyin laittamaan, niin mun piti etsiä tai tarkistaa, että mikä täällä on yläkuolokohta. Eli mä käytin siihen tämmöstä ylipitkää tulppaa vaan. Eli mä sen vaan tänne pyöräytin. Ja tämä sitten pysäyttää männän. Noin. Tuohon saa kyllä oikein työkalujakin, mitkä on tehty sitä varten. Eli me voidaan lähteä liikuttamaan tätä. Ja nyt se stoppaa johonkin kohtaan näin. Sitten me laitetaan merkki vaan sinne kohtaan. Mä oon tuonne merkannutkin tuonne kohtaan, jota on merkki. Sitten me pyöritään tätä toiseen suuntaan. Ja laitetaan siihen merkintä. Noin. Ja siinäkin on merkki jo laitettu. Noin, no nyt se pyörähti vähän lisää. Ja sielläkin on merkki tuonne laitettu. Ja sitten laitetaan tästä vaan näiden puolivälien, näiden merkkien puoliväliin laitetaan sitten tämä. Tai mulla on tästä tämmönen teipinpala, missä mulla näkyy nuo asteet tuolla. Otan täältä nyt tämän pois. Ja tämähän voi tehdä toisinkin päin, eli tekee vauhtipyörään jonkun merkin vaan ja laittaa muualle ne asteet. Se voi tehdä ihan kummin päin tahtoa, että se toimii ihan. No, tähän oli näin oli helpompi tehdä tähän hommaan. Eli mä käyn niin kuin nollapisteenä. Elikkä siis näin, niin nyt on mäntä yläkuolokohdassa. Ja tässä näkyy sitten ennakko, mulla on niinku 10, 20, 30, 40. Eli me lähdetään sitä tästä tsekkailemaan seuraavaksi tällä näin. Sitten mä ajattelin vielä ottaa tähän mukaan mulla on tää kierroslukumittari. Ja mä ajattelin ottaa tämän tästä vielä matkaa. Niin nähdään kierrokset samalla, niin sitten voi vaikka piirtää jonkun hauskan käppyrän, jos sitä tuntuu, että millainen sytytyskäyrä, ennakkokäyrä täällä on. Saa se sitäkin sitten selvyyden. Ja sitten sen avulla pystyy säätämään, kun täällähän on tosiaan säädettävä. Mä tein tänne säädettävän tän staattorin tän taustalevy, niin sitä pystyy kääntämään. Mä voin sillä säätää ennakoista sopivaksi. Eli tähän mun vehkeeseen, mulla on tässä hierokot siinä 10 tonnin paikkeilla. Eli mä haluan ennakkoa
jonkun 15 astetta suurin piirtein. Sitten jos on enemmän kierroksia, jotta kai sitten vähemmän ennakkoa, mutta jos on vähemmän kierroksia, niin sitten enemmän ennakkoa. Eli menee justiin niin kuin toistepäin, mitä menee nelitahissa. 2 tahtia on vähän eri asia. Ja tässä ei muutenkaan ole ihan niin tarkka se syytyksen säätö niin kuin tehon suhteen, kun mitä vertaa nelitahtiin. Niin. Mutta siis tälläkin saa tehoa, kun tämäkin on vaan suunniteltu, tämä EKU, mikä tässä on, niin 7000 kierrokseen. Ja sen jälkeen se alkaa pudottaa sitä ennakkoa tosi raakastikin jo. Niin me pitää saada lisää ennakkoa kääntämään tätä staattoria, niin me saadaan korjattua sitä ongelmaa. Eli suomennettuna lisää tehoa, ainakin teoriassa. No niin, nyt olisi tämä ajoituslamppu kytketty virtoihin. Pitää laittaa tämä anturi vielä tonne. Tässä näkyy ohje. Laitetaan tämä nyt tänne. Noin. Ja nyt tämän pitäisi olla toimintakuntoinen. Elikkä sitten tästä moperi vaan käyntiin ja tai siis polkastaa. Mä otin hihnan pois, niin tää kiertää vähän vapaammin. Et se ei oo sen kanssa sitten ongelmaa. No joo, mä huomasin, että mä oon pistänyt tän mun teipinpalan tonne väärinpäin, niin mä teen tonne nyt uuden vielä. Elikkä siis mä oon tuon numerot tonne väärinpäin. Eikä mä oon vahingossa laittanut tämän näin päin tänne. Vaikka tietenkin me ennakkoa mitataan täältä, että on näin päin. Mutta joo, nyt se on oikein siellä kumminkin. Nyt päästään testaamaan. No joo, mä tos nyt vähän testailin, niin se ennakoi tyhjäkäynnillä aika lailla sama kuin mikä oli siellä 10 000 kierroksen paikkeilla. Eli se oli niinku siellä 25 asteen paikkeilla. 20-25 asteen paikkeilla oli ennakko. Eli täällä on vähän turhaan paljon nyt ennakkoa. Elikkä periaatteessa kootterilla nyt ei ole niinku sillä tehoalueella niin väliä, mutta Mutta jos on liikaa ennakkoa, niin se piikkiteho kyllä nousee, mutta se kaista on paljon kapeampi. Mutta skootterilla sillä ei periaatteessa ole mitään merkitystä. Koska skootterihan toimii niinku, siinä on variaattori ja se variaattori säätään toimimaan tietyllä kierrosluvulla. Elikkä
sillä ei ole niin merkitystä, vaikka se onkin se tehoalue niin kapone. Eli periaatteessa skootterille voi sitä ennakkoa laittaa niinku aika paljonkin. Kun vertaa johonkin vaihemopoon, niin siinä pitää olla koko sillä tehoalueella järkevä se ennakko. Mutta skootterilla sillä ei ole niin merkitystä. Kyllä tää vähän lämpes näköjään. No mä säädin nyt pikkasen vähemmän ennakkoa. Niin katsotaan, että mitä se tekee. Tää mun patentti ei oikein tahdo toimia, kun tää irtoo niin herkästi. No, mutta jos se et vielä tän testin verran tossa pysyis, niin se riittäis mulle. Elikkä mä yritän nyt saada ennakon sinne 15 asteen paikkeille. No joo, mä nyt sain tätä tässä säädeltyä ja tommoseen kohtaan se nyt jäi. Eikä aika lailla puoliväin tätä mun säätöä, minkä mä olin tehnyt. Elikkä tässä nyt olikin parempi tää syytysennakko kuin mitä mä ajattelin. Mä oletin, että tässä olisi ollut aika sama syytyskäppyrä, mikä on mopossa, mutta tässä olikin paljon parempi. Elikkä tästä syytysennakko ei laske lähellekään niin nopeasti sen suunnitellun tehoalueen jälkeen. Eli se on tosi loiva se syytysennakon lasku, kun mitä vertaa mopoa. Mopossa se on niinku tämmönen. Ja sen takia sitä staattoria joutuu kääntämään niin paljon mopoissa, kun vertaa tähän Kevarin moottoriin. Eli tässä on vaan CDI parempi, huomattavasti parempi tai niinku järkevämmin tehty kuin mopoissa. Tai ehkä näitä on vähän niinku mietittykin, että näitä voisi vähän niinku virittää. Ja mopoja taas kun ei saisi virittää. En tiedä mikä siinä on. No joo, enpä tiedä. No mutta kumminkin niin. Säätö onnistui kyllä hyvin, mutta tässä oli niinku se haasteena vaan mulla, kun mä tein ne astemerkinnät aina tuohon vauhtipyörään. No, aina kun mä käänsin staattoria, mun piti etsiä yläkuolokohta aina uudestaan ja merkata se ja laittaa sitten se mun teippi aina eri kohtaan, niin sen takia se vei aikaa niin paljon. Elikkä olisi pitänyt saada staattoriin ne asteet, staattorin taustalevyyn tai jonnekin ne asteet. Kun sitä staattoria kumminkin käännettiin, olisi saanut siihen ne asteet, jos laittanut merkin vaan siihen vauhtipyörään. Elikkä siis niin olisi saanut huomattavasti nopeammin säädettyä tämän syytyksen, kun mulla meni tähän ihan hirveästi aikaa, kun piti tehdä noita teippejä monta. Ja sitten oli toinenkin ongelma, eli ne ei pysynyt paikallaan, kun oli kierroksia yli 10 000, niin se teippi vaan lähti lentoon. Tai sitten kun tää lämpäs vaan tarpeeksi tämä vauhtipyörä tästä näin, niin sittenkään ei tahtonut oikein pelittää. Eli seuraava parannus on, että mä teen tuohon staattorin taustalevyyn sen merkinnän. Tosiaan niille asteille seuraavaksi kun mä jotain tälle säätelen. Ja otan pelkästään sen viivan tohon noin sen YKK-kohan pistän tähän vauhtipyörään. Eli semmonen suunnitelma sitten seuraavaan kertaan. Mutta joo, tämä toimi hyvin tämä Trisko kyllä. Olen jotain ennenkin käyttänyt, niin tää on kyllä hyvä värkki.
Ja toimii ihan hyvin. Ainakin sinne 10 tonnia asti, niin ei ollut mitään ongelmia. Mutta joo, tämmöstä nyt tällä kertaa. Vähän mä yllätyin kyllä tästä, että tässä olikin niin hyvä se syytysennakkokäyrä. Harmi vaan, kun en saanut näkymään näitä kierroslukemaa siellä yhtä aikaa, kun en mä saanut millään tätä kiinni mihinkään. Vaikka mä yritin laittaa, niin eihän tää pysynyt missään kiinni. No, mutta ehkä seuraavalla kerralla sitten, jos jaksaa vielä täällä testailla, niin kokeilee sitten uudemman kerran. Eikä siis ennakkoa mä otin pois nytte. Aika jännä homma, vaikka mäntä oli ja ei ollut yhtään mitään nakutusta tai mitään semmoista jälkiä ei ollut missään. Niin. Mutta joo, eiköhän nyt voisi toimia sitten paremmin. Eli tässä oli vieläkin oli ihan hyvä se ennakko ilmeisesti, mutta se vaan on aika pienellä alueella se teho silloin. Ja ehkä se tehoalue oli nyt väärällä alueella jo, kun vertaa siihen, kun mikä oli niinku käytössä. Eli tää voi toimia hyvinkin. Eli periaatteessa tämä voisi toimia hyvinkin ihan niinku vakioennakollakin. Toki siinä olisi kyllä nostovaraa, mutta tämmöisellä pystyy ajaa aika niin, tai tässä on hyvin tehoa, vaikka tässä on vakioennakkokin, vaikka siihen ei koske ollenkaan. Mutta kyllä ennakkoa säätämällä saa tämmöisen lisää tehoa varmastikin. Joo, eipä tällä kertaa muuta. Morjens!